Now we stand on the doorstep of the century of the visual image. And then you make a difference. Make no mistake. It's good to start your studies now. Mennään sua. Tuossa on huittista hirvempää. Elikkä hirvempää, joka on löydetty huittisista. Kysytään vähän näiltä ufoilta, että mikä se jutun nimi on? Come on. Ei ollut tarpeeksi niin kuin nopeutta tässä avaruusaluksessa. Ja Suomen menee lujaa. Onks mahdollista, että nää jutulla on jotain tekemistä toistensa kanssa? Visuaalisuus ja visuaalinen lukutaito on myös avain mielikuvitukseen. Oho! Nää ufot on fiksua porukkaa. Mehän palvomme heitä. Matemaattis-luonnontieteellinen lähestyminen Gutenbergin galaksini. Aakkosten ympäröimä Gutenbergin galaksini. Porukalle ei ollut edes savupiippuja, vaan niinku oltiin siellä niinku pirteissä ja katsottiin, että mistä ikkunasta räppänä sen savun saa parhaiten ulos. Oltiin siellä niinku pirteissä globaalisti. Come on. Nyt on niin, että kun me ollaan tultu tähän pisteeseen, että meillä on tää korkeasti koulutettu porukka, niin kysymys herää näille ufoille, että onks tää juttu tässä? Come on. Sitä käytetään siihen, että pidetään hauskaa. Kysymys herää näille ufoille, onks tää juttu tässä? Vähän liian myöhään. Uusi aika on koittamassa. Onks tää juttu tässä? Tässä tämä maailma. Onks tää juttu tässä? Painamisella ja koskettamisella on suuri ero. Niin päin pois ja kamaan. Sitä käytetään siihen, että pidetään hauskaa. Opettaa itseämme näkemään ja katsomaan maailmaa ja tulkitsemaan asioita tavoilla, joita me emme ole aikaisemmin edes pystyneet kuvittelemaan. Niin päin pois ja kamaan. Perinteinen alfabeettinen luku- ja kirjoitustaito lähti käyntiin. Onks tää juttu tässä? You refer to something, then comes deference, and then you make a difference. Is the world complete for the Finns? The world is changing. Tossa on huittista hirvempää. Elikkä hirvempää, joka on löydetty huittisista. Niin päin pois ja kamaa. Kysytään vähän näiltä ufoilta, että mikä se jutun nimi on? Kamaa. Ei ollut tarpeeksi niin kuin nopeutta tässä avaruusaluksessa. Ja Suomen menee lujaa. Onks mahdollista, että nää jutulla on jotain tekemistä toistensa kanssa? Visuaalisuus ja visuaalinen lukutaito on myös avain mielikuvitukseen. Oho, nää ufot on fiksu porukka. Et he haluu tulla tutkiin Gutenbergin galaksia. Aakkosten ympäröimä. Aspelini for the day after and so forth.
matemaattis-luonnontieteellinen lähestyminen. Me tiedämme, että tällä hetkellä saamme viestien perusteella, että Gutenbergin galaksin pirukia. Visual Literacy Rocks. Kiitos. Visual Literacy Rocks.